Lämpimästi tervetuloa huhtikuun 3 vartin vinkkeihin. Mun nimi on Marko Heininen ja toimin täällä NetVisorilla käyttöönottojen kouluttajana. Meillä on tänään ohjelmassa teille Saima HR, joka helpottaa teidän palkkahallinnon toimia. Sen jälkeen meille tulee asiakaspalvelu kertomaan tukitiketistä, kuinka ratkaistiin, kun ostolaskulla kävi pikku vahinko. Meidän palkkakouluttaja Silja kertoo, miten me täsmäytellään palkkoja. Itse kerron teille vähän meidän uudesta oppimisympäristöstä, NetVisorin verkkokoulutusten alustasta, josta kaikki ohjeet, verkkokoulutukset ja community-viestit löytyy nyt hyvin yhdestä samasta paikasta. Ja sitten meidän NetVisor-kouluttaja Mari Laine kertoo teille, miten te hyödynnätte meidän uusinta, mutta jälleen laskutustyökalua sille, että pääsette helposti laskuttamaan usealta ostolaskulta yhdellä laskulla asiakasta. Kello on sen verran, että Jesse Vainio ja Saima palkanlaskennan tueksi, niin ole hyvä. Kiitos Marko. Tosiaan mun nimi on Jesse Vainio ja mä tuun NetVisorin sisaryhtiö Visma Akilasta kertomaan teille Saima HR:stä ja miten se tukee asiakkaiden arkea, etenkin jotka käyttää NetVisoria, mutta muutenkin. Saima on suomalainen ohjelmisto, nimi viittaa vähän tuonne Itä-Suomeen, eli Mikkelissä kehitetty. Ja jos mun pitäisi yhdellä lauseella tätä kertoa, että mikä Saiman idea on, niin meidän tarkoitus on saada se koko työsuhteen elinkaarihallintaan. Eli siitä, kun asiakkaat tekee palkkauspäätöksen henkilölle ja ihan siihen asti, kun työsuhde päättyy. Ja jopa sen jälkeenkin, että meillä henkilödata säilyy vähintään 10 vuotta. Eli tarkoitus olisi säästää aikaa ja varmistaa, että se henkilötiedot, työsuhdetiedot ja palkkatiedot olisi aina ajan tasalla ja tietysti liikuttaa sitä sitten eri järjestelmien välillä. Että ei tarvitse tehdä semmoista tuplatyötä. Mulla on muutama esimerkki siihen kohtaan ja tuutte myös näkemään vähän erilaisia näkymiä, että saatte look and feelia, että miltä sit järjestelmä näyttää arjessa. No tietysti kun käsitellään tietoturvaa, niin henkilötietojen ja tietoturva on tärkeä asia. Eli EU-tietosuojatasojärjestelmästä on kyse. Ja sen lisäksi, että me käsitellään henkilötyösuhdetietoja, täällä on paljon muitakin optioita. Se, mikä on ehkä erilaista Saiman arjesta muihin HR-järjestelmiin verrattuna, niin meillä on vakiona kaikille asiakkaille annetaan henkilöstöhallinta, eli se pitää sisällään perustiedot, työhistoriatietoa, työsuhdetietoa, palkkatietoa, mahdollisesti palkkioita, jos yrityksessä käsitellään sellaisia asioita. Saimasta saa generoitua työsopimuksia ja todistukset ja erilaisia muistutuksia. Eli esimerkiksi vaikka jos tietyllä henkilöllä kokemusvuodet täyttyy ja palkan pitäisi nousta, niin saadaan siitä muistutettua. Koeaika päättyy tai ihan mitä tahansa päivämäärään sidottua asiaa, niin saadaan muistuttua järjestelmän kautta. Kaikki tavarat, mitä yrityksen omaisuus on työntekijällä hallussa, niin saadaan työvälinerekisterin kautta ylläpidettyä. Ja sitten tietysti raportteja, eli nyrkkisääntönä, että kaiken datan saa pihalle, mitä Saimassa ylläpidetään. No sitten on lisämoduuleja, mitä voi valita yhden tai useamman, tai olla ottamatta. Pakettia saa koska tahansa muutettua. Ja tuolla mennään sitten HRD-puolelle myös. Eli siellä on kaikkia keskusteluja, mitä käydään työntekijän ja työnantajan välillä. Palkankorotusten hallintaa. Eli tämä on osittain päällekkäinen toiminta palkanlaskennan ohjelmiston kanssa, mutta täällä saa tehtyä massakorotuksia. Eli vaikka jos tulee TES-korotus 50 henkilölle, niin ei tarvitse 50 kertaa käydä henkilön perustietojen takana klikkaamassa sitä, vaan yhdellä lomakkeella saa tehtyä sen esityksen ja sen korotuksen, ja se menee hyväksyntäprosessilla. Lomat ja poissaolot saa hallittua. Tuossakin on päällekkäisyyksiä muiden järjestelmien kanssa. Sitten pitää katsoa, missä ne haluaa ylläpitää. Erilaisia koulutuksia, kun käydään sisäisiä, ulkoisia koulutuksia.
saadaan kaikki arkistoitua tänne, ja ennen kaikkea, jos tulee jotain pätevyyttä, mikä on sitten vaikka lain mukaan vuoden voimassa tai 2 vuotta voimassa, niin siitäkin järjestelmä sitten hälyttää. Osaamisen hallinta, eli kaikki osaaminen, mitä löytyy talosta, eli on se sitten ihan vaikka Excel-osaamista tai kustannustietoutta tai muuta, niin saadaan hallittua, ja API-rajapinta löytyy kanssa sisään ja ulos. Mutta ehkä niin kuin tärkeimpänä HR-järjestelmän sielunmaailman asiana on tämä, että tässä on meidän yhden asiakkaan tilanne. Eli mitä kaikkia järjestelmiä sieltä löytyy arjesta. Ja aina, mitä meiltä kysytään eniten ja mitä me tehdään eniten, on tämä palkanlaskentaintegraatio. Ja no Saimaan kohdalla NetVisor yksittäisenä integraationa on kaikista suosituin. Eli sinne ui henkilötietoja, työsuhdetietoja ja palkkatietoja. Ja idea just se, että jos palkataan uusi henkilö, niin sun ei kaikkiin näihin palveluihin tai järjestelmiin tarvitse ilmoittaa niitä henkilötietoja uudestaan, vaan ne menee sillä yhdellä tallennuksella, kun se työsuhde on hyväksytty. Niin sitten Saima ymmärtää, että tämä tieto on oikein ja nyt tämän saa viedä maailmalle. Ja jos henkilö kävisi vaikka, jos mä kävisin nyt tänään muuttamassa mun tilinumeroa Saimassa, niin huomenna aamulla se näkyisi sitten NetVisorissa, että me kerran vuorokaudessa siirretään sitä dataa maailmalle. Eli päällekkäisiä työtehtäviä pyritään välttämään. Toisiksi yleisimmät on työterveyden, työajan seurannan integraatiot. Ja sitten tulee työsuhde-etujärjestelmiin, matkakulullaskujärjestelmiin olevat integraatiot. Monenlaista markkinoilta löytyy. Ja lupasin, että saatte nähdä vähän järjestelmän sisältä. Mä mainitsen tähän kohtaan käyttöönotosta. Eli Saiman käyttöönotto on suhteellisen kevyt kalenteriajassa. Se tarkoittaa 1-3 kuukautta. Vähän riippuu aina asiakkaasta, että miten hyvin ohjaustiedot on saatavilla ja minkä verran me saadaan kanssa dataa. Mutta toi on niin kuin perinteinen aika siitä sopimuksen allekirjoittamisesta. Tietysti meillä kuuluu aina pääkäyttäjien koulutus siihen käyttöönottoon, ja kun asiakkaat on tuotantokäytössä, niin meillä kuuluu pääkäyttäjien tukipalvelu arkisin 8 ja 16 välillä. Eli se on koko ajan sillain, ei jää yksin asian kanssa. Nykyiset työntekijät ollaan mun demokannassa, niin katsotaan tuolta henkilön takaa, eli tuossa on mulla Tuulin tiedot, saadaan näitä äsken nähtyjä toiminnallisuuksia tänne. Ja tämä nyt on tietysti täysin personoitavissa asiakkaalle, mutta tässä on vain yksi mun esimerkki, että mitä perustietoja ylläpidetään järjestelmässä, mutta jos kengän koko tai horoskooppimerkki olisi tärkeä, niin senkin voisi täällä ylläpitää. Ja nämä on niitä tietoja, mitä vaikka siinä NetVisor-integraatiossa sitten viedään rajapinnan ylitte. Täällä on paljon erilaisia muokattavia kohteita. Ja meillä löytyy asiakkaille demotunnuksia kanssa, jos haluaa itse päästä kokeilemaan, niin minuun yhteyttä vaan, niin pääsee kokeilemaan ja katsotaan ja mielellään demotaan lisää. Työsuhteiden alla, mistä sitten generoituu sitten työsopimus, niin tässä on taas mun esimerkki työsopimusehdoista. Mutta näitäkin on personoitavissa just sen verran, kun tarvitsee. Lisätietoja pystytään vapaasti ylläpitämään. Työsopimus ui liitetiedostoihin sitten, kun se on allekirjoitettu. Ja kaikista muutoksista jää Saimaan jälki. Eli täällä on nyt viime vuoden lopulla Henna HR tehnyt Tuulille muutoksen. Henkilöryhmä on muuttunut, käyttöaste muuttunut, työsuhteen muoto, viikkotyötunnit ja kokemusvuodet on päivittyneet. Aina jää jälki, kun jotain muutetaan. Palkan puolella voitaisiin tarkistella vanhoja pestejä. Tuossa näkyy, että jos henkilö on ollut toisissa tehtävissä, mutta tarkastellaan tätä nykyistä myyntijohtajan tehtävää,
Ja jos olisi päällekkäisiä työsuhteita, tämä tukee myös sellaisia ratkaisuja. Ja mulla on nyt peruskuukausipalkkalainen henkilö, joka saa jotain etuuksia tuohon päälle, mutta tukee monenlaista palkkalomaketta. Eli on sitten provisiopalkka tai kuukausipalkka, tuntipalkka, mikä tahansa. Meidän konsultit sanoo aina, että hankalin, minkä he on toteuttanut, on opettajien palkkamalli. Ja sitten jos on pidempään ollut, niin palkkakehitys on kanssa. Mun mielestä on työntekijälle kiva nähdä täällä, miten se on kehittynyt, mutta sitten myös esihenkilöt näkee nopeasti, jos olisi nyt vaikka sellainen tilanne, että Tuulin kanssa pitäisi käydä palkkakeskustelu. Ja palkkioita voi olla erilaisia. On tulospalkkio, kannustepalkkio, rekrytointipalkkio, niin näitäkin saadaan sitten hallittua järjestelmän kautta. Ja ennen kaikkea, että esihenkilö voisi tehdä esityksen, että hei, nyt Tuuli ansaitsisi hyvää työtä H1-23, 650 €. Tämä nyt on hyväksytty, mutta mä voisin vastaavaa esittää nyt vuodelle 2024, ja sitten se menee asiakkaan hyväksynnän läpi. Ja tietysti palkkatietoja saa myös sitten raportille, mutta sitä voi olla NetWiserin päästä fiksumpi ylläpitää. Eli se, mitä tästä jäisi mieleen, niin integraation avulla saadaan säästettyä aikaa, saadaan tieto liikkumaan oikein eri järjestelmien välillä, eli manuaalista ja virhealtista työtä pyritään välttämään, ja sitä kautta se aika säästyisi tuottavampiin toimiin. Kiitos. Takaisin Markolle. Yes, kiitos Jesse. Seuraavaksi voitaisinkin käydä läpi vähän kirjanpidon tukikysymyksiä ja meidän asiakaspalvelusta todellinen NetWiser-ammattilainen Noora Pohjalainen niin kertoo mielenkiintoisen tukitikettiratkaisun. Niin ole hyvä, Noora. Kiitos. Elikkä olen tosiaan Noora Pohjalainen ja tuun tuolta meidän NetWiserin asiakaspalvelusta ja käydään läpi nyt sitten yksi tämmöinen tukitiketti, mistä meille tulee itse asiassa jonkun verrankin aina kysymyksiä. Eli meille tuli kysymys, että minkä takia heidän asiakkaan ostolasku on nyt mennyt 2 maksuun 2 eri päivänä. Ja ihan alkuun me lähdettiin tätä tutkimaan silleen, että mennään ihan ostolaskulle ja ostolaskun käsittelyhistoriaan. Ja täällä nyt ihan ekana näkyy, että tämä on jopa tai viety 2 kertaan maksatukseen tämä lasku. Eli siitä voidaan jo pikkasen päätellä, että lasku on laitettu pankkiin 2 kertaa. Tästä ei suoraan näe, että onko sitä maksua esimerkiksi peruutettu, joten sen jälkeen lähdettiin tuonne meidän pankkiliikenne näkymään, ja sinne pääsee tosiaan NetWiserista ostot, maksut ja sieltä pankkiliikenne näkymä. Ja nyt sitten myös täällä pankkiliikenne näkymässä näkyi nämä 2 onnistunutta maksua, eli kumpaakaan maksua ei tässä kohtaa ollut sitten peruttu. Ja nyt sitten tämän alkuselvittelyn jälkeen niin asiakas sitten meille kertoikin, että oli laittanut tämän ostolaskun ekan kerran maksuun eräpäivällä, mikä oli ollut 2 viikon päästä. Ja sitten tämän maksuun lähetyksen jälkeen olikin tajunnut, että se olisi pitänyt laittaa heti samana päivänä maksuun. Ja tässä kohtaa tämä lasku oli sitten palautettu käsittelemättömäksi. Sitten oli muutettu tätä laskun eräpäivää ja sen jälkeen viety uudestaan maksatukseen. No, tässä kohtaa on sitten käynyt se pieni virhe, eli tosiaan maksujen eräpäivän muuttamisessa on nyt hyvä huomioida, että mikäli se maksu on lähetetty jo pankkiin ja esimerkiksi laskulle on tullut tuo tieto, että maksatuksen vahvistaminen se on siirretty pankkiin se maksu, niin tämä maksu tulisi joka kerta perua aina pankista. Eli pelkkä se ostolaskun palauttaminen käsittelemättömäksi tai joskus on poistettu ostolaskuja, niin tämä ei peruuta sitä maksua pankista, kun se tieto on jo sinne mennyt. Eli silloin
tämä maksu tosiaan menee 2 kertaan. Toinen menee sillä alkuperäisellä eräpäivällä, mikä sinne on laitettu, ja toinen sitten menee tällä muutetulla eräpäivällä, eli tässä kohtaa nyt sitten saman tien. Ja tässä kohtaa tosiaan käydään vähän läpi tuota vielä maksun peruutusta, eli samasta paikasta ostot, maksut, pankkiliikennenäkymä pystytään sähköisesti peruuttamaan OP ja Nordean maksuja, tai sitten pitää soittaa pankkiin. Toinen vaihtoehto on aina se. Ja nyt sitten tämä sähköinen peruutus, jos voidaan tehdä, niin tapahtuu tosiaan tuolta pankkiliikennenäkymästä. Ja nyt ihan alkuun pitäisi mennä sitä SEPA-maksut otsikon alta, sitä klikkaamalla pankkitiliä, niin päästään näkymään, missä näkyy kaikki maksuun laitetut maksut. Ja täältä sitten etsitään tämä kyseinen tapahtuma, ja sitten sen tapahtuman perässä on tämmöinen linkki peruuta maksutoimeksianto pankista, mikä näkyykin tuossa kuvassa. Ja tästä nyt sitten painetaan, siinä menee muutamia sekunteja, hetkiä, että siinä tapahtuu tai tulee mitään seuraavaa viestiä, mutta tosiaan painetaan siitä linkistä. Ja tässä kohtaa on myös hyvä huomioida, että mikäli maksun eräpäivä on samana päivänä, kun sitä yrittää peruuttaa, niin silloin se ei onnistu tästä näkymästä. Sitten pitää soittaa pankkiin ja kysyä, että onko he käsitelleet tämän maksun jo siellä ja että onnistuuko sitä peruuttaa sieltä heidän kautta. Ja tosiaan, kun tuo maksun peruutuspyyntö on lähetetty eteenpäin, niin tämän maksun tilaksi muuttuu tuossa pankkiliikennenäkymäksi tuommoinen maksutoimeksiannon peruutus lähetetty pankkiin odottaa kuittausta. Se näkyy tuossa alla olevassa kuvassa, toi kohta 1. Ja tässä sitten menee hetki, noin tunnin maksimissaan voi kestää, että pankki sen käsittelee tuon pyynnön ja sitten kuittaa tuon sanoman. Sen jälkeen, kun tuo maksuaineiston peruutuspyyntö on käsitelty siellä pankissa ihan onnistuneesti, niin tuohon tulee tieto, tuohon punaisen, missä lukee nyt tuo maksutoimeksianto peruutettu, tai maksutoimeksiannon peruutus lähetetty pankkiin, niin siihen tulee tilalle tämmöinen maksutoimeksianto peruutettu käyttäjän toimesta. Ja tämän jälkeen, kun se teksti ilmestyy tuohon, niin tämän peruutetun maksun voi poistaa tuosta poista virheellinen maksu linkistä, mikä on tuossa kohta 2. Ja tosiaan, jos yrittää peruuttaa semmoista samalla, tai jos tänään yritän peruuttaa maksua, ja se on tänään ollut siinä maksussa eräpäivä, niin tämä peruutus voi myös jäädä virheeseen, milloin tulee sitten siihen se virheilmoitus. Ja se virheilmoitus, se ei tosiaan tarkoita sitä, että se maksu on mennyt, tai peruutus on mennyt onnistuneesti läpi, vaan silloin se peruutus itsessään on jäänyt virheeseen, eikä sitä maksua ole peruutettu. Ja tässä kohtaa pitää sitten aina olla yhteydessä pankkiin. Mutta tosiaan tällaisia kannattaa tosiaan aina muistaa, että jos siirrät ostolaskun maksuun, niin siinä kohtaa pitää aina muistaa peruuttaa se maksu pankista, mikä halutaan poistaa, ja sen jälkeen tehdä sitten toimenpiteet esimerkiksi just eräpäivän muuttamiseen. Tässä oli nyt meidän Aspan tukitiketti tällä kertaa. Kiitos Noora. Ja tuossahan on hyvä kaikkien muistaa, että meillä taisi olla vähän erilaisia käsittelyaikoja ja tapoja, miten se maksu voidaan peruuttaa pankista. Et huomioikaa ne, ja ne oikeastaan kannattaa ennakolta pankista jo kysyäkin, että hei, jos joskus käy vahinko, niin miten tämän pankin kanssa toimeksianto perutaan, niin ei aiheudu sitten siitä ylimääräistä souta. Kiitos Noora. Kiitos. Matka jatkuu ja mennään tuonne palkanlaskennan puolelle. Siellä meidän palkkakouluttaja Silja Bogdanov ja täsmäytys, ole hyvä. Yes, kiitokset. Eli mun nimi on tosiaan Silja Bogdanov ja toimin täällä palkanlaskennan käyttöönottokouluttajana Visma Solutionsilla. Ja mulla oli tarkoitus tänään linkata teille vähän palkkojen täsmäyttämisestä kirjanpitoon, eli voitaisiin ottaa seuraava slaidi. Ja tuossa on pikkusen koottu tietoa tuosta meidän täsmäytysraportista. Eli sieltä ohjelmasta löytyy ihan tämmöinen raportti, millä pystytään sitten täsmäyttämään noita palkanlaskennan ja kirjanpidon kirjauksia. Käytetään paljon esimerkiksi ihan tuosta, kun täsmäytetään vaikka tilinpäätökseen palkkatietoja vuoden lopussa kvartaaleittain
ihan riippuen siitä omista täsmäytyskäytännöistä. Se, mikä on kiva tuossa raportissa, niin se tosiaan mahdollistaa useiden tositteiden täsmäytyksen kerralla. Eli voidaan hakea sieltä vaikka ne tilikauden kaikki palkanlaskennan tositteet. Pystytään rajaamaan raporttia päivämäärittäin, palkkamalleittain, riippuen siitä, että mitä halutaan täsmäyttää. Ja tuossa raportilla näkyy kirjaukset myös palkkalajeittain, eli siinä on helppo selvittää sitä, että jos ihmetellään, että mitä on kirjattu nyt tänne johonkin tietylle tilille. Ihan vastaava raporttihan muodostuu kaikista yksittäisistä palkkatositteista, mutta tosiaan tämän koontiraportin hyöty on se, että saadaan sitten yhdellä silmäyksellä täsmäytettyä vähän isompaa erää niitä tositteita. Ja mä voisin napata jaon tänne itselleni, niin voisin näyttää teille ihan tuolta ohjelman puolelta. Eli täältä tosiaan NetVisorin puolelta löytyy toi raportti ihan täältä palkat-otsikon alta, siellä täsmäytysraportti. Ja täältä tosiaan, että jos haluttaisiin täsmäyttää vain jonkun tietyn palkkamallin palkkatositteita, niin voidaan valita ihan se palkkamalli, mitä täsmäytettäisiin. Tai sitten voitaisiin tästä lähteä täsmäyttämään vaikka nyt sitten sen tilikauden palkkoja sieltä. Eli sieltä voidaan vaihtaa vuosilla tai sitten voidaan ihan tästä kuukausivalinnalla ottaa noita päivämääriä sinne. Otetaan tähän vaikka nyt sitten noin viime vuoden tositteet. Tietysti mulla on tässä demoympäristössä nyt vähän vähemmän näitä tositteita, mutta voin valita ne tuosta kaikki kerralla kyytiin. Sitten klikataan toi näytä valitut palkkaerät täsmäytysraportilla. Ja tässä saadaan muodostettua raportti kaikista palkanlaskennan kirjauksista sekä sitten niitä vastaavista kirjanpidon kirjauksista. Eli meillä näkyy tuossa raportilla vasemmassa laidassa, eli täällä näkyy kaikki palkkojen kirjaukset. Ja sitten vastaavasti oikeassa laidassa näkyy kaikki kirjanpidon kirjaukset. Ja sieltä voitaisiin lähteä katsomaan ihan vaikka rivi kerrallaan sitä, että kaikki täsmää. Se, mistä päästään hyvin nopeasti kiinni siihen, että jos siellä jotain eroja on vielä, jos on vaikka palkkalajin tiliointiasetuksesta jotain teilua vielä, niin se, että jos ei täällä nämä palkkojen maksetaan summat täsmää sitten kirjanpidon siirtovelkojen summaa, niin siitä tiedetään nopeasti, että jotain korjattavaa tiliointiasetuksissa on vielä, tai sitten ihan palkkalajin ohjaustiedoissa siellä palkkamallilla. Ja tähän tosiaan nousee mukaan kaikki sellaiset palkkalajit, joissa on palkkalajin asetuksessa valittu toi asetus, että täytetään raportilla. Eli sillä voidaan sitten hallinnoida, että minkälaisia tietoja tuonne raportille nostetaan. Ja keskeltä tosiaan löytyy toi erittely ihan palkkalajeittain. Eli jos me haluttaisiin tietää, että mitä nyt vaikka sinne työntekijäpalkkoihin on tilioitu, niin ihan täältä pystytään hakemaan ne kaikki palkkalajit, jotka tällä hetkellä tai siellä niin kuin tositteen muodostushetkellä on valittu tilioitavaksi tuonne 5000 tilille. Ja tosiaan ihan vastaava raportti muodostuu niistä kaikista tositteista, mitkä luodaan sinne palkanlaskennassa. Eli jos mennään tänne palkkalaskelmat ja jaksot, otetaan täältä vaikka toi viimeisin tosite tuolta, niin täältä löytyy myös tarkisteraportti, mikä koskee nyt sitten tätä ihan yhtä yksittäistä tositetta. Eli samalla tavalla täältä pystyttäisiin lähteä katsomaan sitä, että onko se maksetaan summa sama kuin toi siirtovelkojen summa, tai sitten voidaan lähteä katsoa, että minkälaisia palkkalajeja siellä on tilioitu millekin tilille. Ja jos siellä tulee jotain muutostarpeita vastaan, eli todetaan, että ei halutakaan niitä kuukausipalkkoja nyt vaikka sinne 5000 tilille kirjata, niin ihan täältä palkat, palkkamallien hallinta, yrityskohtaiset palkkalajit, niin täältähän me päästään muuttamaan sitten niitä oletustiliointeja. Eli voitaisiin lähteä hakemaan sieltä se kuukausipalkka. Sieltä löytyy
Ja tästä sitten lähdettäisiin muuttamaan sitä halutulle tilille. Eli jos haluttaisiin se sinne kuukausipalkkojen omalle tilille, niin täältä voidaan tehdä muutos. Ja tästä löytyy myös tuo raportointiasetus. Eli täällä kun on valittu näytetään raportilla, niin silloin se näkyy myös sitten siellä täsmäytysraportilla tämä palkkalaji. Ja nyt kun me tehdään muutos, niin kaikki tositteet, mitä me muodostetaan nyt palkkalaskelmat, jotka muodostetaan tämän muutoksen jälkeen, niin tilioituisi nyt sitten tälle meidän valitsemalle tilille siellä. Eli ei tietysti vaikuta takautuvasti mihinkään, mutta tuleviin muodostettaviin tositteisiin. Ja tämä asetushan pystytään yliajamaan myös siellä palkkamallilla. Eli jos mennään täältä palkkamallien hallinta, ja otetaan täältä vaikka kuukausipalkan perusmalli, niin täällähän on mahdollista asettaa myös tämmöisiä palkkamallikohtaisia tiliointeja. Eli sitten jos teillä on täällä palkkamallilla yliajettu toi oletustilijointi, niin silloinhan toi meidän tekemä muutos ei olisi vaikuttanut sitten tämän palkkamallin kautta muodostuviin kirjauksiin. Eli täältä voitaisiin hakea se samainen kuukausipalkka. No tästä nähdään, että siellä ei mitään poikkeuksia ole. Jos sellainen tarvittaisiin, niin täältä voitaisiin lähteä sitten poikkeusta tekemään. Ja ihan tuosta valittaisiin se tili, mihin haluttaisiin nyt tämän nimenomaisen palkkamallin kautta lähteä tilioimaan kuukausipalkkaa. Eli tällä mahdollistetaan se, että siellä voi eri palkkamalleilla olla erilaisia tiliointikäytäntöjä sitten samalle palkkalajille. Hyvä. Ja sitten jos olisi jotain muita ongelmia tulisi vastaan siellä, kun tehdään sitä täsmäytystä, niin täältä palkkamalliltahan löytyy näitä palkkalajien ohjaustietoja. Eli voitaisiin lähteä sieltä tarkistamaan, että onko vaikka palkkalaji liitetty oikeaan ryhmään täällä, eli rahapalkkana maksettavat sinne rahapalkkaan, bruttopalkkaan, sitten näitä luontoisetuja, onko ne kaikki siellä mukana, mitkä tarvitaan. Ja jos muutoksia tarvitsee tehdä, oltaisiin vaikka luotu sinne joku uusi luontoisetu, niin täältähän sitten päästään liittämään niitä mukaan, eli lisätään ihan sieltä toi laskutoimitus plussa, otetaan palkkalaji ja täältä lähdettäisiin sitten hakemaan sitä uutta luontoisetua, mikä olisi sinne tehty, eli täältä löytyy kaikki nämä luontoisedut, mitkä siellä on käytössä. Hyvä. Ja lisää ohjeita tähän löytyy esimerkiksi ihan tuolta meidän tukisivulta. Sinne voi laittaa hakusanaksi vaikka palkkatositteen tarkistaminen, niin sieltä löytyy ohjeita sitten noihin palkkatositteiden tarkistuksiin. Jes, minä kiitän ja palautan Markolle. No niin, kiitos Silja. Ja seuraavaksi haluaisin lyhyesti esitellä teille tuon meidän uuden oppimisympäristön. Ja oppimisympäristöhän on tarkoitettu teille kaikille, ketkä käytätte NetVisoria satunnaisesti, päivittäin, tunneittain tai vaikka 24/7. Opit.netvisor.fi on siis helppo muistaa, ja muun muassa tämä 3 vartin vinkkien videokin löytyy sieltä sitten ensi viikon aikana, ja pystytte sitä sitten edestakas katselemaan. Opit.netvisor.fi-sivustolle me kerätään kaikki meidän verkkokoulutukset. Sieltä löytyy paljon ohjeita, sieltä löytyy vinkkejä käyttöönottoon, sieltä löytyy to-do-listoja, ja mikä parasta, niin sieltä löytyy myös ajankohtaisia aiheita, miten vielä lisäätte sitä osaamistanne, ja näin mahdollisesti sitten teette vielä tehokkaammin asiakkaalle niitä töitä, raportteja noudattaen. Nyt jos kiinnostuitte, niin ottakaa vaikka toinen välilehti ja menkää tuollaiseen osoitteeseen kuin opit.netvisor.fi. Ja mikäli teidän yrityksellä ei vielä ole tällaista NetVisor kaikki-tilausta, niin te pääsette kätevästi sen tilaamaan tästä opit.netvisor etusivulta. NetVisor kaikki-tilaus sisältää siis meidän kaikki kirjanpidon, palkkahallinnon ja integraatioiden koulutukset. Ja meidän NetVisor kaikki-tilaus on tällä hetkellä ilmainen.
koko yrityksen henkilöstölle. Eli kun tilaatte NetVisor kaikki, niin kirjoittakaa tilaukselle kaikkien mahdollisten henkilöiden sähköpostiosoitteet, niin kutsumme teidät sitten tänne meidän ympäristöön katsomaan videoita. Katsotaan hieman miltä se oppimisympäristö näyttää niin kuin käytännössä. No niin, eli kun olette kirjautuneet sisään käyttäjätunnuksellanne ja itse asettamallanne salasanalla, joka ensimmäisellä kerralla tehdään, kun vastaanotatte kutsun. Tuutte tämän näköiselle sivulle, ja täällä yläreunassa meillä on ajankohtaisia koulutuksia, joista pääsette kätevästi niitä koulutuksia katsomaan. Jos etsitte jotain yksittäistä asiaa ja haluaisitte vaikka oppia, miten NetVisorissa laskuttaminen tapahtuu, valitsette tästä koulutusohjelmat painikkeesta NetVisor-laskutus, ja se avaa teille tähän alapuolelle meidän kaikki laskutukseen liittyvät koulutukset ja niiden sisällöt. Kurkataan vaikka tuosta toisesta koulutuksesta nimeltä 3 vartin vinkit, johon tämäkin koulutustallenne tullaan asettamaan, niin avataan 3 vartin vinkit ja mennään sieltä katsomaan esimerkiksi helmikuun tallenne painamalla avaa-painiketta. 3 vartin vinkkeistä täältä löytyy sitten se sisältö, mitä tämä ohje tai mitä tänne on tullut. Näette siinä ihan aikaleimat, miten tämä esitys on edennyt. Ja hieman kun rullailette ruudulla alaspäin, pääsette avaamaan sen videon. Videon alla saattaa olla erinäköisiä kysymyksiä, ja 3 vartin vinkkeissä erityisesti toivommekin teiltä, että valitsette täältä, mitä olette meidän koulutuksesta pitäneet. Kurkataan sitten vielä toinen vaihtoehto, eli meillä on täällä tämmöinen NetVisor nyt, joka on hyvinkin ajankohtaisia koulutussisältöjä, vinkkejä teidän käytön tehostamiseen tuotettu. Esimerkiksi täältä löytyy hyvinkin yksityiskohtaisesti tuotettu video NetVisor-tietojen tuonti, jossa me opetetaan teille, miten Excelillä pystytte kätevästi tuomaan esimerkiksi edellisestä kirjanpitojärjestelmästä päiväkirjan. Ja niin kuin huomaatte, niin täälläkin aiheet on hyvin helposti sitten poimittavissa. Lisäksi meillä on täällä ajankohtaisissa NetVisor nyt-vinkkeissä esimerkiksi hyvinkin asiapainotteinen video, jossa kerromme, ketä ja milloin rahanpesulaki velvoittaa tuntemaan asiakkaan. Ja täällä me ollaan tehty teille ihan hyvinkin selkeä niin kuin asiapainotteinen video. Ja kuten ehkä huomasitte, niin aina täällä videon yläreunassa on välilehtiä, josta me voimme hypätä joko siihen verkkokoulutukseen, ohjesivustolle tai vaikka ohjevideoihin. Katsotaan vielä se ohjevideopuoli vaikka tuolta NetVisor-käyttöönoton puolelta. Eli valitsin kurssin, valitsin sisällön, mitä haluan opiskella, ja sen jälkeen täältä rivin perästä valitsen, mitä haluan nyt opiskella. Ja tässä meillä yläreunassa aukesi nämä pikasivupainikkeet, eli ensin aukeaa aina tämä kyseinen verkkokoulutus ja vastaavan verkkokoulutuksen ohjesivuston aiheet. Sieltä löytyy vastaavan verkkokoulutuksen ohjevideot, ja jos olemme löytäneet jonkun mielenkiintoisen community-postauksen tähän verkkokoulutusaiheeseen liittyen, niin tästä pääsette sinne community-sivustolle kätevästi. Eli olkaa hyvät ja tervetuloa liittymään meidän kanssa opi.netvisor-sivustolle, ja tätä kautta sitten opimme lisää ja tehokkaammiksi NetVisorin käyttäjiksi. Seuraavaksi sitten olisikin tarkoitus, että hypätään tuonne kirjanpidon puolelle. Meidän kirjanpidon taloushallinnon ammattilainen Marilainen kertoo teille vinkin NetVisorin jälleenlaskuttamisesta. Mutta ennen kuin päästetään Mari aiheeseen, niin kirjanpitoon liittyvä vinkki on se, että muistattehan sen, että NetVisorissa
alvi desimaaleilla tai ilman desimaaleja. Se ei edellytä teiltä yhtään mitään erikoisia toimenpiteitä, että NetVisorissa desimaalit alveissa on huomioitu jo aiemmin. Nauttikaa siis siitä. Ole hyvä, Mari. Kiitos, Marko. Eli tarkoitus katsoa vähän tätä ostolaskujen jälleenlaskutusta. Ja tosiaan, niin kuin Marko esittelikin, niin Mari Laine täällä ja tosiaan toimin NetVisorilla taloushallintopuolen kouluttajana. Nyt tosiaan joskus tulee tarve ostolaskuja jälleenlaskuttaa ja meillä on täällä tänne tämmöinen suora toiminto sille. Eli ei ole väliä, missä tilassa tämä lasku on. Esimerkiksi minulla voi olla tässä vaikka nämä 3 laskua tai minkä toimittajan laskuja ne on. Siellä voi olla tosiaan eri toimittajiakin. Niin kun klikataan laskuille täpät, niin täällä on tämmöinen jälleenlaskuta painike aktivoituu. Eli mennään jälleen laskuttamaan. Valitaan, kenelle asiakkaalle tämä lasku luodaan. Ja sitten tässä on muutamia valintoja, mihin otetaan vielä kantaa. Täällä on näyte myös aiemmin laskutetut ostolaskurivit. Tämä on näppärä sillä tavalla, että jos meillä olisi vaikka noista ostolaskuista jo osa riveistä laskutettu, niin voidaan valita, että me ei enää haluta niitä uudelleen tähän sitten nostaa näkyviin. No ei oteta nyt niitä uuden. No itse asiassa nappaan ne nyt varmuuden vuoksi tuohon mukaan, niin tulee varmasti laskurivejä sieltä. Käytä myyntilaskurivillä tuotetta jälleenlaskutus, eli ollaan tuonne myyntien asetuksiin määritelty tämmöinen jälleenlaskutustuote. Eli minulla on ihan siis tehty tuoterekisteriin tämmöinen kuin jälleenlaskutus. Ja tässä kohtaa, kun ette ole vielä määritellyt sitä, niin tässä on suora painike sinne myyntilaskujen asetuksiin, mistä voitte tämän jälleenlaskutustuotteen käydä lisäämässä. Ja sitten halutaanko käyttää ostolaskurivien laskentakohteita myöskin siellä myyntilaskulla. Mutta haetaan nyt noiden 3 laskun rivit. Eli tänne se nostaa kaikki nämä ostolaskut riveineen päivineen. Ja tästä voidaan tosiaan joko nämä kaikki rivit kaikista laskuista valita, mitä halutaan laskuttaa. No nyt ei jostain syystä täppää noita kaikkia tuosta, tai sitten voidaan ottaa vain esimerkiksi osa näistä riveistä. Eli ei tarvitse tosiaan noita kaikkia rivejä välttämättä lähteä laskuttaa. No tässä on hyvä esimerkki, että nyt esimerkiksi tuo jäsenmaksu, niin minulla löytyy tämmöinen tuote omasta tuoterekisteristä. Ne tunnistikin sinne tämän jäsenmaksutuotteen, eli tämä olisi se laskutettava tuote. Tässä on se ostolaskurivit, tästä muodostuu myyntilaskurivit. Ja sitten täällä on myöskin näitä hintatietoja, mitkä muodostuu sitten sinne myyntilaskulle. Eli tosiaan, jos niin, jota se tunnistaa täältä tuotteen, niin tuossa tuotteen tunnistuksessa se käyttää sitä tuotekoodia ja sitä tuotenimittietoa ja niiden yhdistelmää. Mutta jos ei se löydä mitään, niin sitten täältä voidaan tosiaan valita sitten niin tuote, mitä halutaan käyttää tuoterekisterissä, tai sitten me voitaisiin valita täältä suoraan että tästä jälleenlaskutus niin tuotetta käyttää ja ehdottaa sitä jo valmiiksi tänne myyntilaskuriveille. No sitten jos käytetään pelkästään tämmöistä jälleenlaskutustuotetta täällä, niin sitten on ehkä kiva laittaa joku riviselite, että olisiko se esimerkiksi kopio tuolta ostolaskun riviselitteestä tai sitten tuotetiedoista, johon voitaisiin ottaa vähän eri tavalla näitä näkyviä. Näin. Ja sitten laskutettava määrä, eli tuossa on ollut 20 kappaletta alkuperäinen, niin halutaan kivaa puolet jälleen laskuttaa esimerkiksi noista niin puhdistusaineista ja siivouksesta toiselta yritykseltä. Mutta mennään nuo muut kokonaisuudessa laskutetaan, jälleen laskutetaan. Sitten voidaan määritellä tänne myöskin kertoimia, eli halutaanko ihan vain läpilaskuttaa vai halutaanko joku pieni kerroin sinne ehkä laittaa. Niin tänne voidaan myöskin näitä sitten määritellä. Ja sen jälkeen, kun meillä on kaikki valmiina, niin ei muuta kuin tallenna lasku. Ja sitten siirrytäänkö suoraan tästä sinne myyntilaskulle, niin se tosiaan muodostaa tänne sellainen lähettämättömän myyntilaskun. Tämä on lähettämätön tilassa, eli tämä on edelleen täysin muokattavissa. Tästä voidaan laittaa vaikka jotakin selitteitä lisää, voidaan laittaa ehkä joku laskutus lisää, voidaan lisätä tänne näitä rivejä ihan mitä on vaan tarve lisäillä. Eli täysin niin muokattavissa oleva myyntilasku muodostui noista ostolaskuriveistä.
Ja nyt seuraava kerran, kun lähdetään jälleen laskuttaa ostolaskuja, niin sitten meidän ei tarvitse ottaa, me voidaan ottaa se valinta sinne, että ei haluta enää niitä ostolaskurivejä sinne mukaan, mitkä on jo laskutettu. Mutta tässä tämmöinen tämän kuukauden 3 vartin vinkki. Eli ottakaa ihmeessä tuo käyttöön, jos siellä tarvii mitään laskutella, niin ei tarvitse ruveta näpyttele kaikkea sitten käsiin sinne myyntilaskulle. Kiitoksia. Kiitos Mari. Tämä onkin hyvä vinkki. Tällä toivottavasti tehostetaan monen edelleen laskuttamista ja etenkin se, että ei jäisi niitä asioita sitten laskuttamatta. Niin se vaan, kuulkaas 3 varttia taas tästä aamusta hurahti. Toivottavasti olette nauttinut meidän matkasta. Tervetuloa toukokuun 30. päivä. Silloin meillä onkin aiheena controllerin uudistuvia omia raportteja. Meillä on muutamia hienoja NetVisor-tuoteparannuksia teille tarkoitus esittää. NetVisor-palkkavinkin saatte tuttuun tapaan, kun on pariton kuukausi. Ja Intrum riskiindikaattori tulee sitten helpottamaan teidän laskutuksen reagointia, jos siellä teidän asiakkaalla vaikka maksuviiveitä alkaisi kertymään. Tältä osin niin tämä NetVisor Studio lopettaa tähän, kiittää, kuittaa ja toivottaa teille oikein hyvää alkavaa viikonloppua. Ja eiköhän se kevätkin siellä pikkuhiljaa sitten sutjuun. Kiitos.